Nyt mä näytän, miten sä saat tehtyä helposti tällaisia videoita Facebook-mainoksia varten. Tuolla Facebookissa on tapahtunut nyt tässä tämän kevään 2001 aikana todella monta muutosta. Ja siellä on vähän väliä joku toiminto mennyt pois ja sitten se on saattanut taas tulla sinne takaisin. Ja nyt taas sieltä on poistunut semmoiset Facebookin videoesitysjulkaisutyökalut. Tällä hetkellä, mutta voi olla, että ne taas sitten ilmestyy sinne takaisinkin jossain vaiheessa. Mutta mä näytän, minkä kanssa mä oon nyt tehnyt viime aikoina näitä Facebookin mainosvideoita. Ja tää on todella hyvä työkalu siihen. Eli otetaan Canva. Ja Canvan ihan ilmainen versio, niin siellä on nämä videotyökalut myöskin kaikki käytössä. Eli mäpäs näytän tässä, että miten tää toimii. Eli otetaan täältä Canvan video, eli tehdään siis mainosvideo tonne Facebook-mainoksiin varten, niin tehdään se tällä Canvalla. Eli valitaan toi video, ja sen jälkeen tähän alaosaan ilmestyy erilaisia videon muotoja ja kokoja. Eli jos tehdään vaikka Facebookiin video, niin kun sä viet hiiren tähän Facebook-videon päälle, niin sä näet, että tohon alle tulee 1080 kertaa 1080 pikseliä, eli tämän Facebook-videoesityksen koko. Jos sä taas teet esimerkiksi tonne YouTubeen jonkun videon, niin silloinhan se video on aina vaakamuotoinen. Eli eri kanaviin sä teet erilaisia videoita. Jos sä teet TikTokiin, niin tuolta löytyy TikTokin video, eli tosta sä aina näet, minkä muotoinen ja minkä kokoinen se video on, mitä sä oot tekemässä. Mutta nyt me ollaan tekemässä Facebook-videota, joka siis pyörii maksullisena Facebookissa sekä Instagramissa. Eli valitaan tämä Facebook-video. Ja nyt sä voit alkaa tekemään sitä videota ihan tyhjältä pohjalta, eli tehdä täysin itse siihen kuvat ja tekstit ja ihan mitä tahansa. Taikka sä voit käyttää täältä tämmöisiä mallipohjia. Eli täällä on tällaisia erilaisia mallipohjia, mihin sä sitten laitat omat tekstit, kuvat tilalle. Eli tämä mallipohja tarkoittaa siis vaan tällaista layouttia, ulkoasua, että minkälainen se layoutti tai se ulkoasu siinä on. Jos mä ottaisin nyt vaikka ihan tällaisen mallipohjan täältä näin, klikataan sitä, niin nyt mä sain mallipohjan, jossa siis on kuva tuossa ja jotakin tekstiä tässä. Ja nyt mä lähden muokkaamaan tätä mallipohjaa vähän. Eli ensinnäkin mä otan täältä, mä oon siis ladannut tänne jo mun noita valokuvia jo valmiiksi, niin mä otan täältä nyt tällaisen mun aikaisemmin lataman kuvan ja vedetään se tuohon noin. Kun mä kaksi kertaa näpäytän sitä, niin mä saan tätä kuvaa siirrettyä siihen oikeaan paikkaan, mihin mä haluan sen laittaa. Nythän tästä kuvasta, tähän on siis vaakamuotoinen kuva, niin kuin näette, niin tästähän nyt mulla on käytössä vaan tuommoinen pieni pystyosa, koska mä valitsin tämmöisen mallipohjan tähän. No sitten tässä vieressä on tämä tekstiosuus, niin kirjoitetaan tähän vaikka näin. Ja sitten kirjoitetaan tuon tuotteen nimi. Ja vähän pienennetään, jotta se teksti mahtuu siihen kokonaan. Ja pannaan tuohon vaikka sitten tämän tuotteen hinta esimerkiksi. 19,90 noin. Ja toi vielä pois ja pannaan siihen tilalle vaikka toi meidän logo täältä näin. Eli haetaan täältä mun aikaisemmin tänne lataamaani logo, niin haetaan se tuohon kohtaan. Hetki vaan, kun se täältä löytyy tossa. Noin. Eli pannaan vaikka meidän logo esimerkiksi tuohon noin, että se on niinku ton päällä osittain. Ja sitten mä haluan vielä vaihtaa tämän ruskean alueen, niin tuollahan on sen väri. Eli vaihdetaan se vielä vaikka tuommoiseksi
Vaikka tuommoiseksi vaaleanpunaiseksi otetaan tuolta joku hyvä vaaleanpunaisen sävy siihen, joka sopii näihin. Vaikka noin. Noin. Eli nyt mulla on tässä ensimmäinen dia tehtynä. Eli nyt kun mä teen tätä videota, niin tämä videohan koostuu siis useista dioista, jotka menevät sitten peräkanaa. Kun mä oon muotoillut sen ensimmäisen dian, niin sen jälkeen mun kannattaa monistaa sitä diaa, jotta mä pääsen mahdollisimman helpolla ja vaivattomasti tekemään sen. Niin mä monistan sitä, minkä mä ensin teen. Eli mä tavallaan päätän yhden ikään kuin layoutin ja sitten mä alan monistamaan sitä. Mutta kaksi asiaa, mitä tässä videossa täytyy tehdä, niin täällä ylhäällä on kaksi asiaa, eli täällä on ensinnäkin animaation tyyli ja dian kesto. Eli kuinka kauan kukin dia tai kuinka nopeasti se videoesitys etenee. Ja täällä on siis animaation tyyli. Ja kun mä klikkaan tätä, niin mä saan ne kaikki eri animaation tyylit. Ja se näyttää mulle tässä nyt sitä esikatselunäkymässä, että miltä se näyttää. Esimerkiksi täällä on nyt vaikka tämmöinen kuin häivytys. Niin millä tavalla ne tulee siihen näkyville, se kuva, teksti ja kaikki ne elementit, mitä mä oon tähän laittanut, niin tulee siis tietyn tämmöisen animaation tyylin niin kuin kautta siihen näkyville. Eli jos mä valitsen vaikka tämän nousu, niin te näette, että se tulee tuolta niin kuin alhaalta ylöspäin ne tekstit ja kuvat ja niin edelleen. Vyöry, niin ne lennähtää tuollain nämä kuvat ja tekstit siihen paikoille. Eli ensin valitaan siis se animaation tyyli. Ja mä valitsen nyt vaikka esimerkiksi tämän haihtuvan, joka nyt mun mielestä sopii tähän esitykseen ihan hyvin, että ne tavallaan hiljaa lipuu tuohon paikoilleen noi kuvat ja tekstit. Eli valitaan toi haihtuva, eli toi esityksen tyyli. Ja sitten valitaan vielä tämä kesto, eli kuinka monta sekuntia kukin dia kestää. Ei kannata tehdä kauhean hidasta, eli mieluummin aika nopea, koska ihmiset eivät jaksa Facebookissa, Instagramissa katsoa mitään hidasta esitystä, vaan sen esityksen täytyy aika nopeasti mennä eteenpäin. Eli älä ole huolissa siitä, että joku ei nyt saa selvää tai ehdi lukemaan kaikkea. Eli se ei ole tarkoituskaan. Se ihminen kyllä sitten pysähtyy siihen ja katsoo sitä uudestaan, jos hän haluaa katsoa sitä kovin tarkasti. Eli mä valitsen nyt tähän 2 sekuntia aina yhden dian kestoksi. No nyt kun mulla on toi diamuoto valmis, se layoutti valmis, ja tänne on valittu animaation tyyli ja tänne on valittu dian kesto, niin sen jälkeen mä ryhdyn tätä diata kopioimaan. Eli kun mä menen tähän dian päälle, niin siihen tulee 3 pistettä. Ja niistä löytyy tämmöinen kuin kloonaa. Eli nyt mä kopioin tätä samaa sivua, tätä samaa diata eteenpäin ja vaihdan siihen ne kuvat. Eli nyt mulla on tässä 5 kappaletta samaa diaa. Eli toi 1 annetaan olla. Sitten se 2. Mä menen vaihtamaan siihen jonkun eri kuvan. Eli laitetaan sinne vaikka ihan tuommoinen tuotekuva, noin. Ja pannaan siihen sen tuotteen nimi, noin. Nyt se taas oli vähän liian pitkä, niin mä lyhennän tuolta sitä fonttikokoa vähän pienemmäksi, niin se mahtuu kokonaan, noin. Sitten laitetaan 3. dia. Pannaan sinne taas vaikka tuommoinen ihmisen kuva. Ja siirretään sitä oikeaan kohtaan. Ja 4. dia laitetaan siihen vaikka tuommoinen tuotekuva. Ja taas kirjoitetaan siihen sen tuotteen nimi. Tuon mä äsken unohdin vaihtaa. Noin, ja sitten täytyy taas sitä vähän pienentää, että se mahtuu siihen. Eli 1. dia, 2. dia, 3. dia, 4. dia ja 5. dia, niin
pannaan se viides vielä sinne paikoille, niin me nähdään, millainen siitä sitten tulee. Otetaan vaikka tuommoinen kuva siitä. Ja vähän vedetään tuonne päin. Noin. Ja muutetaan vielä toi tuotteen nimi. Noin. Nyt mulla on tässä 5 erilaista diaa. Ja näistä muodostuu nyt se esitys. Täällä on tällainen esikatselunappula, eli tuolla oikeassa yläkulmassa on pikkuinen nuoli ja näyttää, että 10 sekuntia. Eli tällä hetkellä tämän mun videoesityksen kesto on 10 sekuntia. Eli siitä voi valita tämmöisen esikatselun näkymän, että miltä se video sitten näyttää. Eli se olisi tällä hetkellä nyt tämmöinen. No, sitten mä haluan laittaa tuonne vielä loppuun jonkun logoplanssin. Eli klikataan tuosta vielä, että lisää sivu täältä viimeisestä plussasta. Niin mä saan yhden tämmöisen ihan tyhjän, typötyhjän, samanvärisen pohjan kuin tuossa oli äsken. Niin laitetaan siihen meidän logo tonne loppuun. Eli noin. Ja mä vähän suurennan sitä logoa, esimerkiksi noin. Ja täältä mä otan nyt ton tekstityökalun, niin laitetaan tähän jotakin, mikä vielä. Laitetaan vaikka ihanaa kesää ja muutetaan tuolta joku kiva fontti siihen. Vaikka tommonen. Noin. Ja suurennetaan sitä vielä ja pannaan se tonne keskemmälle. Noin. Ja sitten mä voisin laittaa tonne vielä tonne alas vaikka ton meidän nettisivuosoitteen. Noin. Ja nythän sitten kun tätä ei kopioitu mitenkään, niin valitaan tähän vielä sitten se animaatio, eli miten se loppusivu, viimeinen sivu sinne sitten tulee. Niin ehkä mä teen tuommoisen häivytyksen siihen loppuun. Tuommoisen. Eli valittiin vähän erilainen. Ei kannata valita kauheasti erilaisia animaatiomuotoja, koska siitä tulee helposti aika sekava, jos eri elementit koko ajan lennähtää siihen videolle eri suunnista, niin siitä tulee aika sekava. Näitähän voidaan nyt sitten niiden järjestystä muuttaa, eli sä vaan otat kiinni tästä diasta ja voit muuttaa täällä kaikkia järjestyksiä. Tosiaan sä voit tehdä täysin tyhjiä sivuja, taikka sitten käyttää näitä valmiita layoutteja. Tyhjillä sivulla mä tarkoitan sitä, että sä aivan itse teet siihen mitä tahansa elementtejä. Eli periaatteessahan tänne tyhjään sivuun mähän voisin laittaa tänne mitä tahansa elementtejä, niin silloin mä itse teen sen layoutin siihen. Eli sitä layouttia ei tarvitse välttämättä ottaa mistään valmiista hommelista, eli mähän voin täysin itse tehdä sen layoutin myöskin sinne. Nyt mä poistan tuosta ton ylimääräisen. Eli voit tehdä täysin tyhjästä, taikka sitten ottaa niitä valmiita mallipohjia, niitä valmiita layoutteja. Täällä on ton videon kesto, eli nyt tällä hetkellä toi videon kesto on toi 15 sekuntia, niin tuosta mä aina pystyn esikatselemaan sitä videota. Eli nyt mä näen, millainen siitä tuli. Noi pikku diat kestää siis sen 2 sekuntia, ja nyt toi viimeinen sivu, se logosivu, kestää 5 sekuntia, eli se tulee vähän hitaammin ja on siinä vähän pidempää. Näin, eli nyt mulla on 15 sekuntia pitkä Facebook-mainos, videomainos valmis. Semmoinen vielä, että sä voit käyttää täällä myöskin liikkuvaa kuvaa, eli lisätään, otetaan tuonne vielä yksi tyhjä sivu, niin mä voin näyttää. Eli myöskin tänne voi näitä videoita ladata aivan samalla tavalla. Lataa mediatiedosto. Eli aivan samalla tavalla, kun sä lataat tänne kuvia, niin sä voit ladata myöskin videoita. Ja nyt mä oon tässä ladannut tämmöisen videon tänne ihan koen mielessä, että
miltä se näyttää. Eli jos mä tuon esimerkiksi tämmöisen videon tänne. Nythän tämä on sitten neliskulmainen, eli mun formaatti oli nyt neliö, ja tämä mun alkuperäinen video on tietenkin vaakamuotoinen, sehän leikkaa nuo reunat tavallaan pois siitä. Eli tällä tavalla tänne saa tuotua myöskin videoita. Eli sähän voit laittaa tänne ihan mihin järjestykseen tahansa nyt näitä näitä dioja tai näitä videosivuja. Eli nyt tässä on esimerkiksi toi mun äskeinen video, niin mähän voin laittaa sen tänne väliin tai minne hyvänsä. Eli tätä pystyy ihan miten tahansa itse järjestelemään. Eli tällä systeemillä sä pystyt tekemään nyt tonne Facebookiin kivoja videomainoksia, jotka näkyy sitten Facebookissa ja Instagramissa. Sitten kun se video on valmis, niin tästä sä esikatselet sen videon, ja kun sä oot siihen tyytyväinen, niin sä lataat sen omalle koneelle. Eli tästä ladataan se video. Lataa. Ja tiedostotyyppi on MP4-video, eli se on videotiedosto. Ja lataa. Ja näin se video tulee sulle omalle koneelle, josta sä laitat sen sitten Facebookiin ja Instagramiin.